Moro vaan kaikille ja tervetuloa uuteen videoon. Ja tänään pelataan Stilla Brainporottia. Ja ensimmäiseksi otetaan Nubini Pizzanini. Ja sitten miten? Mä en oo pelannut tätä ennen. Joo, ja älkää sitten naurako Mut miten? Niin kun mä niin huono. Mutta miten tää nyt? Se on ykkösestä. Mä en oo pelannut tätä pitkään aikaa. Saapas turpaa. No voispa mennä noin pölliin tuolta, mutta no ei voi. Mä otan, että ne tulee sieltä. Milloin tää avautuu? Eikö se ole minuutti? 12. 11. Mä voikin pelitään joku secretin. Logo base. Ei Brainporot kodin. Se ei tuu ikinä tän pelin. Ja moi, täällä on myös tubettajan kaveri. Gatito Takoto. Ei, tää missi. Lukkoon, no kuinka Sun pitää ottaa semmoset... Se tulee. Pompi. Se ei oo Skilleille se. Tää on liian sikauta Brainporot kodi. Piska. Kannattaa varaa se laittaa tommosen Nubini pommin. Pizzanini. Se räjähtää kohta. Mut mä delasin. Ei, mä heräsin. Mä otan sen pommin, tuu tosta. Ei hitto. Ei, kyllä mä pääsen täältä tulos. Kyllä mä... Hitto, ahdista mua tuohon nurkkaan. Tää on ihan niin ärsyttävää. Aukeisko noi ovet jo? Respawnaa. Okei, mä respawnaan. Ei juma. Oi juma! Mä olin Brawle-matsissa. Mä otan tää. Joo, toi on mun oma. Jes, nuukutu paras. No niin, äijät mä saa parhaat rapin, mitä sit tulee. Mä otan. 1000 kolikkoa ja Mä käyn roskaa. pöllittää Nubini. Myyttinen. 500 Nubini. kolikkoa roskaa. Myyttinen. Bling. Joko paras. Joku krediitti tuli tosta. Nubini Pizzanini. Miks tää on 8 kappia? Sä et hakkaa mua. Ollaan vaan tässä ihan kiltisti. Se oikeesti... Se oikeesti tyyli liivas, kun se ei koske mua. Se ei hakkaa mua. Sitten kun äijä lähtee niinku liikkeelle. 15, 14, 15, 10. Ei saa! Nyt sä otat sen Nubini Pizzaninin siitä. Sä otat sen Nubini Pizzanini, äijä. Nyt sä otat sen Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Sitten mä liivaan tästä. Eikö respawnaa? Toi on... No mä oikeesti, mä liivaan. Mä pelataan jotain toista. Kikalaki Block. Mä vaan Kikalaki Block. Se on yksi legendaarinen. Mä pelataan tätä. Kikalaki Mä Block. haluan pelata tätä FPS-peliä. FPS on top. Mä tiedä sen, jos mä pelaan oikein. Vipsu 30 tuli peliin mukaan. Oi mä pelasin tätä äskenkin. Jotkut ei tiedä, että ne pääsee YouTube-videolle. Niin? Ei ne välttämättä... Tää on mun eka kerta, kun mä... toka kerta, kun mä oon mun kaverin YouTube-videolla. Ei vaan milloin sä olit kerran? Se yksi kerta, kun sä teit sitä videoa. Niin. Tää on mun toka, eiks niin? Jos te ette vielä tiedä mua, niin mä oon vaan... Se aikoo tehdä sellaisen kanavan, jonka nimi on Random Videot. Ja sen nimi on Antsi. Sen mun kaverin nimi. Siis oikea nimi. No ei oikeesti, en mä sais kertoa. Nyt sä vittu kuolet. Miks mä en oo tässä yhtään hyvä. Vilotkaa äijät. Mä en halua näitä teidän FPS-pelejä. Kato, ui siellä on. Ja jos sä vois tulla... Eikö siis muistakaa laittaa kommentteja. Ja muistakaa mistä myös kanavatilaukseen. Se olisi mahtavaa saada 50 tilaa, niin voisi tulla liveä taas. Live-striimin pitkästä aikaa. Tai no ei me kyllä olla tehty yhtään. No joku ei voi. Mä tilataan sit. Kuinka tappoa? Ja muistakaa Seuratkaa sitten
Ja muistakaa kommentoida, niin sitten ja laittakaa kommentteihin, Ja miten voidaan pelata Ja seuraavaksi. mua ärsyttää, kun miksi te ette kommentoi, kun mä oon pyytänyt teitä kommentoimaan, mutta ei oo tullut yhtäkään kommenttia vielä. Ja muistakaa kommentoida, niin sitten se saatte päättää sitä pelit, mitä me seuraavaksi pelataan, vaikka Niin. Brawl Starsia tai jotain. Niin. Tällä hetkellä meikäläinen pelaa Brawlaa täällä. Ja tappoi Shellin. Tappa Shelly. Jos joku tietää, niin tykkäättekö te muutenkin tällaisista videoista? Pistäkää likeä tälle videolle, jos tykkäätte. Pitäisikö muuten tehdä tästä videosta sellainen, jota vaan pystyy katsoa tilaajat? Olisiko aika hauska? Siis vaan ne, jotka niinku vaan tulee sinne ja alkaa katsoa, moi, tässä on vähän uusi video, niin... Tänään nää äijät on ihan surkeat, kun nää luulee, että mä en oo mikään FPS-mestari. No joo, mut kyllä mä vähän sille hämään. 26 tappoa, niin kyllä sähköistä. Oi juma, sinä kuolet. Oi juma, mä lensin tästä räjähdyksestä. Levo Gaming vastustajana. Ei vit. Levo on mua vastassa. Onks Levo oikeet? Oto, Levo Gaming. Levo Gaming. Chat. Ei, älä piereskele. Chatti mua vastassa oli Levo. Ja nyt mun kaverit valittaa, kun mä tässä. Niin. Kyllä se on aina totta. Tää video ei sitten tarkoitettu lapsille. Et lapset, älkää katteko tätä, jos vähän kiroillaan. Niin. Muuten kiva, että toi Suomi pääsi finaaliin. Jos Eurovisus, vai mikä se onkaan. Kannattaa, muistakaa laittaa liikkeen ja tykätkää tästä videosta ja tilatkaa kanavan nimet ja kommentoikaa. Niin me tiedetään, ei täällä ole kunnon laitte, täällä on ihan hirveästi äijä. Ja me tiedetään sitten, että te haluatte lisää tämmöistä Robloxia tai Brawl Starsia. Muistakaa. Älkää pistäkö alapeukkuja, ne ei oo kivoja. Niistä tulee huono mieli. Te sitten ota mua kaveriksi niinku missään Robloxissa. Paitsi Tai jos tulee hirveästi kaveripyyntöjä, niin mä sitten osaan niinku arvon vaikka kun... ja muistakaa ottaa tää tyyppi friendiksi, jos olette hyvä tuosta Brainrotis, niin sitten muistakaa tradeet täällä, koska tää on oikein YouTubet tää äijät. Niin, ja jos joskus Niin muistakaa myös ottaa niitä tradeja vastaan, niin sitten mun kaveri laittaa assat ja sitten no niin. Sitten se hyväksyy sitten, jos tää nyt jotain hyvää settiä, niin tää voi ottaa teet ehkä kaveriksi. niin. Ei pysty ottaa, jos ei oo friendiksi. Niin jos tää blokkaa tää tubettaja, jos Siis Vipsu blokkaa teidät. niin Tää käyttäjänimikin on mun vaan sellainen salainen. Sinä nyt vitsi puolet FPS. No pitäisikö vielä pelata tätä, kun mulla on nyt 54 tappoakin. no. Toivottavasti tää video ei mene lähde vegeen. Niin, kumpa tässä ei näkyisi mitään salasanoja. Siinä sun yhdessä videossa näkyy. Niin, mutta mä silleen faittasin ne siitä pois, kato. Joku WhatsApp-ilmoitus vaan. Älkää ihmetelkö mikään. Missä No, tuolla? mut pikkusiskalle tuli viestiä ja kaikki. Onks mä tappanut nää kaikki? Älä töni. Sinä kuulet. Jos et halua... Ei vitsi, mä respawnasin. Mulla on 59 tappoa kuitenkin. No ihan se okei, mä en enää pelaa tätä. Mä liivaan tästä pelistä. No niin, sit mennään pelata uutta Katsotaan, peliä. katsotaan. Nyt te saatte seuraavassa videossa päättää. Jos kommentoit. Ai ja kato, Riko Luskini. Riko Rikas. Riko rikas. Mitä FPP? SPV? Tätä. Joo, seuraavaksi Gunfight Arena ja sitten ehkä saattaa tulla Jotain tehdä. Kikkalakiblokki, jota Steel Brainrot tyylistä. Ja tätä Steel-Brainrot-tyylistä. Koska Ai juu, tää on vielä. Tää on vielä. te ette varmaan koko ajan haluta mitään tämmöstä niinku räiskintäpeliä, koska lapset ei katso niitä, että ne ei saa katsoa niitä. Mä otan tän. Sä kuolet. Tän voi mua voittaa. Miks mä en saa tapettu? Se on tiimille.
Ja kun te ette olisi olette tuolla seitsemällä. Ai. Chattipallon sulta. Nolla. Oikeesti, jos sä se on 5 minuuttia. Yksi tyyppi vaan rökittää tuolla. Toi ykkönen. Vaan rökittää tuolla hullui tappoja. Mä ajasin tänne. Koska tänään tosiaan laitettiin vasta tänään tää. Ladattiin vasta tänään Roblox. Älkää ihmetä. Ei oo ollut pitkä aika. Niin pelkkiä jotain sortseja. Muistakaa myös tilata toi Nonimäki. Niin, se on mun kakkoskanava, ei oo mun siis mun oikein. Siis, onks mun vaan kakkoskanava? On oikein. Eikä sä tiedä miksi mä et sun nimessä. Muuten ei mun oikeet nimeä saanut kertoa. Toi oli vähän sellainen viitsillä, kun en mä oikeesti sen oikeesti se koiran nimi on Noa. ja se niinku sitten mun vanhemman sukunimi on Niinimäki. Ja ne keksi, että sen koiran sukunimi. Niin se on aika hauska sillä, kun se on poikakoira kuitenkin. Toi on sun tiimiläinen äijä. Onko? On se Tää. tää. Ei tää oo mun tiimiläinen. On näissä. Mitä mä tiedän? Seuraavaksi tulee Escape Tsunami. Se oli meidän eka peli, mitä me tänään pelattiin. Ennen kuin video alkoi, koska me vähän koitettiin olla vähän parempia. Mutta muistakaa, älkää missään pelissä haukkuko meitä, koska me vasta ollaan aloitettu. Joo, on tiimiläinen. Tää ei oo. Mistä sitten ei oo mun tiimiläinen? No, missä on punaiset? Siellä on sun vastustajat. Miksi mä voin Messi vai Ronaldo? Muistakaa myös laittaa seuraavan videon Messi vai Ronaldo. Mä en tykkää tällä. Ja seuraavaksi menen pelaamaan vaikka XS. Ei Hyynä, kun mä tykkään näistä FPS-peleistä kuitenkin. Mikä tää on? Että se on 1000 FPS-stä. Olisiko? Ei kun mennään nyt me mennään vaan ihan kohta pelaamaan. Joo, ihan kohta. Pelaa jotain kunnon peliä. No vitsi tää. Okei, joten tää. Jos tiedätte mikä on nappipilve, niin Tykästään. Eiku, niin. Oi juma, kattokaa. Tämmönen silleen vähän... Nyt. Jos on vihreä. No, kato tässä. Fino. Aika sit Onks ihmetellä. toi helikopteri mun mielestä? Mä oon mun potkuri. Se kato hajoo. Oispa muuten hajottaa. Ei vitsi. Shadow kuoli. Ei kertaa. Lähtiäisikin paljon. Te pelaatte Bravilla eniten, ootte oikein nopea. Missä se helikopteri lentää? Mä haluan käydä. Yksi. Onks toi vihreä se, jota mun pitää ottaa esimerkiksi? Ei. Tuolla oli jotain. Voiko näihin autoihin mennä? Ehkä. No tuolla meni helikopteri. Okei, pelataan nyt jotain. FPS-peli. No niin, nyt on Mä tiedän näitä hyviä pelejä.
Rivals. Tää. Ei Rivals on parempi. Okei, no se on sun mielipide. Tää video loppuu sitten tiedosaan kohta. Okei. Tää video loppuu kun Mulla on tässä nyt vähän sellaisia ehkä kiireitä, sanotaanko. Mulla on vähän sellaisia YouTube-kiireitä, kato. Täällä on tapaaminen, kato. Tän eikö se oo kyllä tapaaminen? Ei se oikein tapaaminen, mut sellainen. Kuinka pitkään tää video on kestänyt? No se 15 minsaa jo kestänyt. Ei se ehkä niin Me paljon. tehdään semmonen ehkä puolen tunnin tai me tehdään puolen tunnin. Ei tehdä puolen tunnin, kun ei. Eli mä oon kokeistunut tässä noin. Tässä kato. Loutatko sun vaan niinku lempinimellä? Se on mun lempinimi se Noa. Tai no on se vähän niinku meidän koirakin lempinimi silleen. Ehkä vähän vahelehti. No pitäisikö ottaa kavereiksi? En mä tiedä, mä oon kaikessa niin hyvä. Sitten kaikki lähdään muut. Ei äijät. Miksi tässä on join? Tää ei oo, mä en pysty pelaamaan. Otetaan. Mikä tää? Ui. Miksi kaikki, jota mä haluaisin pelata, niin niitä ei pysty pelaamaan? Mä en oo tätäkään. Mä otan tätä. No tätä olisi nyt. Ui. Mutta mikä on rämäpää? Rämöpää. Brawleri. Nää siniset ja mun täysin. Uja. Lare osaa tehdä ton paremmin. Mitä tätä? Menis mä ohi vai missä ne äijät nyt on? Okei, no lopetellaan tää video. Sitten kun ollaan päästy nopeasti tuohon yhteen tiettyyn peliin, Escape Tsunamiin, käydään nopeasti Niin, siinä. Escape Tsunami. Me näytetään nopea vaan meidän beissi, sit me vähän laitetaan sit parempi. Tsunami Farberenrot. Me vähän tehdään siitä meidän beisistä vähän parempi. Escape Tsunami. Te saatte nähdä meidän evoluution. Oi jumala, aika hyvä. Missä täällä on meidän koti? Tässä. Täällä on kunnon rähmät. Ei, mä menetin just voittoputki, mikä oli 14. Oikeesti. Aija. No, ikäviä uutisia. Me menetettiin toi. Et oo tosissaan. Yeah. Mitä tää? Voisis mä? Meillä on kohta 300 pokalisin. Aija, toi oli turha. Meillä vähän oota. Mutta en mä halua maksaa. Tässä on sit 10. Ota aina siitä sun. Ei ajan. Oikeesti tän nimi on... mikä se olikaan? Leo. Sä aina unohtaa mun nimet, kun me ollaan vähän suuret kaverit, vaikka me ollaankin videoilla oltu jo aika paljon, mutta... Se pystyy ottaa 2. Eiks niissä joissakin ainoa pystynyt ottaa? Niin, koska on ostettu kärjykkäreitä. 1 miljoona aina. Miljoona. Sellainen, joka sulla on kaikki muut. Mä haluan. No huonoja. Mistä sä se tiedät? Kyllä pitää lopettaa, koska hei juttua tästä. Ei melkein no. Meidän vielä pitää syödä niin Tääkin on ihan hyvä loppu, mutta nähdään ensi videossa.